laskimoverinäytteenotto vakuumitekniikalla. Siipineulan käyttö. Laskimoverinäytteenotossa tarvittavat välineet. Käsihuuhde. Ihon desinfektioaine ja tehdaspuhtaat taitokset tai käyttövalmiit alkoholitaitokset. Staasi. Tehdaspuhtaat suojakäsineet. Näytteenottoputket ja putkiteline. Näytteenottoneula ohjaimella. Särmäisjäteastia. Tehdaspuhtaat taitokset, ihoteippi ja tarvittaessa sideharso. Potilaan tunnistaminen näytteenotossa. Potilaan tunnistamiseen kuuluu potilaan tunnistaminen samaksi henkilöksi, jolle tutkimukset on tilattu. Näytteenottaja pyytää potilasta esittämään Kela-kortin tai viranomaisen myöntämän henkilökortin sekä kertomaan nimensä ja henkilötunnuksensa. Näytteenottaja varmistaa vielä ennen näytteiden ottamista, että tietokoneen näytöllä ja kaikissa tulostetuissa tarroissa on potilaan oikeat tiedot. Sairaalahoidossa olevan potilaan kohdalla näytteenottaja suorittaa tunnistuksen vertaamalla potilaan tunnisterannekkeen nimeä ja henkilötunnusta tai QR-koodia tulostettujen tarrojen tietoihin. Tiedot varmistetaan lisäksi kysymällä potilaan nimi ja henkilötunnus aina, kun se on mahdollista. Desinfioi kädet. Esittäydy potilaalle, varmista potilaan henkilöllisyys sekä kerro toimenpiteestä. Jos näytteet vaativat ennakkovalmistautumista, niin näytteenottajan tulee varmistaa potilaalta, onko hän valmistautunut näytteenottoon annettujen ohjeiden mukaisesti. Kiristä tarvittaessa staasi noin 10 cm pistokohdan yläpuolelle ja etsi näytteenottoon sopiva laskimo palpoimalla kyynärtaipeen pinnallisia laskimoita. Potilasta voidaan pyytää puristamaan kätensä nyrkkiin suonen löytämiseksi. Staasi saa olla korkeintaan 1 minuutin ajan kiristettynä tutkimuksesta riippuen, jonka jälkeen tulee pitää 2 minuutin tauko. Löysää staasi. Desinfioi kädet ja laita tehdaspuhtaat suojakäsineet. Puhdista potilaan näytteenottokohta desinfektioaineella yhdensuuntaisella vedolla ja anna ihon kuivua. Valitse oikeat näytteenottoputket. Avaa näytteenottoneulan suojapakkaus. Liitä tarvittaessa siipineulaan kertakäyttöinen ohjain, jos ohjaimen manuaalinen kiinnitys on tarpeen. Kiristä staasi. Huomioi, että joitakin tutkimuksia varten verinäyte tulee ottaa ilman staasia. Aseta siipineulan siivet vastakkain etusormi peukalo otteella siten, että neulan aukko on ylöspäin. Irrota neulan suojus. Kiristä potilaan iho, jotta laskimo pysyy paikallaan pistettäessä. Kerro potilaalle, että otat häneltä nyt näytteen ja hänen tulee pitää kätensä paikoillaan. Vie näytteenottoneula laskimoon suonen suuntaisesti neulan aukko ylöspäin noin 15-30 asteen kulmassa sen mukaan, miten syvällä laskimo on. Neulan kammioon virtaavasta verestä voi päätellä, että neula on laskimossa. Jos otat useampia näytteitä, siipineulan siivet voi teipata kevyesti ihoteipillä. Vie ohjaimen sisään näytteenottoputki. Vakuuminäytteenotossa putkissa on alipainetta, minkä ansiosta veri suihkuu putken sisään. Jos potilaasta otetaan useampia näytteitä, niin tulee huomioida putkien oikea näytteenottojärjestys. Vakuumiputkien annetaan täyttyä määrämittaansa asti. Poista näytteenottoputki ohjaimen sisältä. Sekoita näytteenottoputki varovasti kääntelemällä putkia ylösalaisin putkivalmistajan ohjeiden mukaisesti.
Viimeisen putken jälkeen irrota ihoteippi ja vedä näytteenottoneula pois laskimosta pitämällä kiinni turvasuojuksen takaosasta etusormi peukalo-otteella. Paina pistopaikkaa tehdaspuhtaalla taitoksella. Potilasta voi pyytää myös itse painamaan pistokohtaa. Aktivoi turvasuojus liuuttamalla peukalolla ja etusormella suojusta eteenpäin, kunnes suojus peittää neulan kärjen ja kuuluu naksahdus. Hävitä näytteenottoneula ja kertakäyttöinen ohjain yhdessä särmäisjäteastiaan turvasuojuksen aktivoimisen jälkeen. Kiinnitä pistokohdan päällä oleva tehdaspuhdas taitos ihoteipillä. Ohjaa potilasta painamaan pistokohtaa 3-5 minuutin ajan mustelman syntymisen estämiseksi. Poista staassi. Riisu suojakäsineet suoraan jäteastiaan ja desinfioi kädet. Näytteenoton jälkeen. Näytteenottaja kysyy potilaan nimen ja henkilötunnuksen uudestaan ja varmistaa tarrojen vastaavuuden. Näytteenottoputket merkitään välittömästi kiinnittämällä niihin tarkistetut tarrat.